Moi! Minä olen Tapio Seppalassila ja toimin Intoseinäjoella yrityskehitystehtävissä. Työssä minä tapaan yrityksiä, on mukana yritysryhmien kokoontumisessa, tiedän mitä kentällä tapahtuu, miltä maailma näyttää Seinäjoen alueen yritysten näkökulmasta kullakin hetkellä. Yritysten tarpeiden mukaan mä oon sitten valmistelemassa yhdessä kollegoiden kanssa Intoseinäjoen tuottamia tapahtumia, tilaisuuksia, hankkeita tai sitten täsmätoimia rajatulle teema-alueen yrityksille tai yrityksiksi aikoville. Mä olen myös tämän alueen Etelä-Pohjanmaan VTT-asiamies ja toimin linkkinä koko maakunnan yrityksille VTT-asioissa. Minä haluan tehdä töitä ihmisten kanssa ja viettää päiväni yritysten kanssa. Olen kiinnostunut yrittäjien tekemisistä, suunnitelmista, liiketoiminta-asioista. Ja kun itsestään tulee esille asioita, tarpeita, johon minulla saattaa olla vastaus. Mä oon varsin hyvä verkostoitumaan ja minulla on yhteydet mitä moninaisimpiin liiketoiminta-alan asiantuntijoihin ja tutkijoihin. Ja useimpiin kysymyksiin löydän kyllä oikean asiantuntijan, jos sellainen on olemassa. No, taikasana on asiakasymmärrys. Kun yrittäjä kertoo, kuinka hän on miettinyt asiakkaan ostotilannetta, valintatilannetta, kuinka on päätynyt yrittäjän tuotteeseen tai palveluun, ja että yritys on jossain vaiheessa reivannut toimintaansa tuotteita, palveluita, asiakkaita saadun palautteen perusteella, silloin mä tiedän, että nyt me ollaan sillä oikealla menestyksen polulla. Ja mikä yrityskehittäjä sen enempää innostaisi kuin menestyvä yritys?